voi katsoa part 2 päiväkirjavideota. Eli katsokaa part 1 eka, niin tiedätte, että niistä on kyse. Jatketaan 7. kesäkuuta 2023 keskiviikko. Aamusta katsoin muumeja ja pelasin lautapelejä äidin kanssa ja luin koululaista ja katsoin Franklin ja ystävät -ohjelmaa ja katsoin ihan vähän aikaa Dinodan -ohjelmaa. Eli mun lapsuuden nostalgisinta. Tein vähän aikaa englanniksi, mutta suomenkieliset tekstitykset ja katsoin kun olin pieni. En muista näistä tarkalleen, mutta se oli sellainen poika, joka näki dinosauruksia. Ja kun mä oon kiinnostunut dinosauruksista, niin I like. Kippaataan takaisin tekstiin. Ohjelmaa ja menin ulos pelaamaan Smartia, eli sellaista tietopeliä. Ja kuuntelin mun tekemää kesäsoittolista, koska isä lähti moottoripyörällä ja se piti mun mielestä kovaa ääntä. Ja jos kun tein niin lyhyt, niin mä luen toisen poikkeuksellisesti. 8. kesäkuuta 2023 torstai. Näkään kertaa seuraavana päivänä, mutta jatketaan. Aamusta katsoin JNS-ohjelma eli Jonas Nordman Showta. Ja samalla pelasin tabletilla Bob's World-peliä. En ihan tarkalleen saa päätön ikäpeli. Jatketaan. Ja kello oli silloin 9.16 ja kirjoitin unen ylös ja kuuntelin YouTubesta Johannes Proterus ajatuksia Kuumaa yhtyeestä ja yhtyeestä jakamisesta. No joo, mä skippaan sellaiset sanat, joista mä en saa selvää. Kanavalta Yle X. Ja kuuntelin Viki ja Köpi ja Viki ja Köpi, tästä lukee Viki ja Köpi showta. Ja Viki ja Köpi showta ja jatkoin tabletilla Bob's World-peliä. Koitin lausua parhaani mukaan. Veikkaan, että Bob's World on sanapeli, mutta en muista. Ja ulkona satoi ihan, sanon tämän välin varoitukseksi, mun päiväkirjassa tulee olla ihan sikona kilosana. Eli jos et tykkää kiloilusta, niin skippaa vaan ihan rauhassa. Helvetisti ja kävin kirjastossa ja luin Hoassan lasten uutiset ja leikein ja aloin lukemaan hevoskirjaa ja pelasin isän kanssa Uno-flippiä ja minä voitin ja mulle kerrottiin tunnekortit. Nähdään part 3.